Kun Mare Murska ja Pikkarainen otti lukua hyytynein polvin, illan päätähdet valmistautuivat otteluun kumpikin tyylillään. Jos matsi oli, sai soittaa jätkää kaaliin, pyyhkästä hiket sen otsalle ja ottaa bishe. Se on vittumaista, kun tässä ammatista odottaminen on 5 kertaa pitempi kuin itse match. Mulla se tietysti on päinvastoin. Mutta on tääkin parempi löhö tässä ja kuunnella pieruhajoja ja haistella, kun Wärtsilällä työtämässä hitsipuikkoja. Ei mitään henkilökohtaisuuksia Wärtsilän miehelle tietysti. Mä otan pikku nokoset, niin herättäkää mut sit puoli tuntia ennen matchia. Kato, mä nukun nyt, vastustajat nukkuu sit kun ottelu alkaa. Joo, pitää ottaa tässä voimajuomaa, että jaksaa hakata se emako. Tässä ei ole kyllä samaa mitä hällä on. Tuohon tulee. Voit Jouni mennä varmistaa, että onko se Ahola tekemästä, onko tämä tekemästä vai ei? Mä vähän tietää. Tämä levykokoelma. Au. Hän on 186 senttiä pitkä. Thank you.
unohtanut ketään. Välisissa mestaruuskilpailujen kautta päästä ottelemaan Toni Halmetta vastaan the winner! KO in round 1, voittaja ensinnä tyrmäyksellä. 54 sekuntia ainoastaan, only 54 seconds. Toni Viikinki Halme. Ja iloisat taputukset Toni Halmeen, joka poistuu kiestä. Ja iloiset yleisöt. Ai vittu, mä oon hyvä. En mä ehtinyt luoda. Oli ottelussa kävi niin kuin sinä aavistelit. Mitä mä sanoin eilen? Mä sanoin eilen, että mähän sanoin. Jotenkin se näytti vähän epäreilulta. Mitä niin epäreilulta? Eikö tää ollut teidän kaupungin kovin kunni? Jos on tänään se kundi, joka toi mut tänään tänne halliin, sanoi, että tää tulee monta kundia katsomaan tämän matsia satojen kilometrien päässä. Sellaisia kundia, jotka nämä kundit hakkas pienenä kadulla ja kiusas niitä. Ja tää oli niiden puolesta kosto näyttää niille, miten mies mastaa kehässä otetaan. Kuka siellä kehässä on kuningas? On helppo potkia mummoja päähän kadulla. Mutta pitäisi aina kaikkien ottaa niin paljon miehistyyttä itsestänsä irti, että tullaan tänne kehää tappelee. Silloin se on sovittu homma, se on selvää, se on reilua, eikä mitään niin kuin epäselvyyttä. 5000 ihmistä tuli tänään kattoo, mä en ehtinyt edes lyödä sitä kunnolla. Okay. Semmoinen kommentti, sanoin jo hänelle tuossa kehässä, että sä löi niskaa mua, mistä meillä uusitaan. Sano käy. Tunsit, että se ei ollut ihan reilu peli. No kyllä minä, jos tänne tulee lyönti, niin tunnen sen. Koska minä olin... Ei siinä mitään. Ruvetaan reenaamaan ja... Tämä yksi emakka puoletaan tässä kylässä. Milloin on uusinta matsi? Ei siitä ole vielä sovittu, mutta on varmasti. Varmaan. Todennäköisesti tämän vuoden aikana. Mä luulen, että mä vähän osuin sitä. Perikkiläs mun osuin sitä oikein, niin pää olisi löytänyt 5 metriä ja jatka 2 metriä. Sanoin, että hankikaa teidän hulluin kyläkundi ja vankilakundi ja näyttää se, että kehässä se ei ole yhtään mitään. Koska mä tiedän, että silloin on ripuli 2 viimeistä viikkoa. Mä tiedän, että se ei nukkunut viimeinen tuntiakaan. Sitä mä sanoin radio-ohjelmassa eilenkin. Tää on mun koti, tää on mun maailmani. Ja tässä maailmassa mä oon mestari. Koska mä tiedän, että tuolla kehässä, mä oon julma näkö, kun mä oon vastassa. Ja siellä ei ole aikalisia. Ja kehässä Jumala armahtaa, mutta minä en. Miten paljon sä treenasit tähän matsiin? Mä oon treenannut tosi kovaa nyt, että tää matsi oli myös mulle mun elämäni tärkeä matsi. Että mä haluan kaikki ymmärtää sen, että mä treenaan joka matsiin yhtä kovaa, yhtä paljon. Oli vastustaja kuka tahansa? Ihan kuka tahansa, koska tuolla voi käydä ihan mitä tahansa. Se on se myös siitä. Pitää aina muistaa, että myös kuinka olisi voinut pärjää, jos se olisi osunut kohdalle ja sun muuta. Että raskaan sarjan niin sarjassa pitää aina muistaa se, että siellä tosiaankin voi ihan kumpi vaan lähteä kantamalla ulos. Mutta tietysti mä oon poikkeus siihen, koska mä luotan itteni niin paljon. Ja mä oon oppinut nyrkkeilytaitoja nyt vähän myös siihen asti. Et ennenhän mä menin vaan ihan suoraan takapihalta sinne heiluttelemaan. Mutta nyt mä osaan odottaa sitä tilaisuutta, mä osaan niin kuin näitte, ja sitten antaa se heijarin sitten. Et kuinka olisi voinut juosta vaikka tuomion päässä vaivan asti, mutta tuo kehä on 4 kulma, niin sillä on kulmia. Ja siihen kulmaan sä jäät. Mä kysyin vielä promoottorilta, että mihin kulmaan te haluatte, että se kaatuu, sanon vasempaan, no siihen se jäi. Miehet voi olla eri mielipiteitä sun muuta asioista, mutta kun mennään kehään, me ollaan 2 urheilijaa ja mun mielestä sen jälkeen tässä taas voidaan olla kavereita ja lähteä kaljalle. Ja sanoin, että okei, niin kun Kurikka tuossa kysyi, että hän haluaa uudesta matsia, mä taas, on selvä. Otetaan vaikka huomenna. Kyllä tämä jäähalli huomennakin täyttyy. Et idea on se, että Pääottelu jäi tällä kertaa vajaan minuutin mittaiseksi, joten joensuulainen yleisö jäänee odottamaan revanssiottelua.